Tällainen yritys kuin Toimivaksi Oy, ja mun nimi on Ojamaa Heli, ja toimin tässä yrityksessä yrittäjänä. Ja meillähän tämä meidän yritys on viimeisen vuosien aikana kasvanut räjähdysmäisesti, eli vielä 3 vuotta sitten mulla oli 2 työntekijää ja minä. Eli me oltiin 3, ja tällä hetkellä mulla on 16 toimintaterapeuttia palkkasuhteessa ja 3 alihankkijaa ja sitten meidän pikkudunnilla meillä on 20 hengen yritys. Ja voi kuvitella, että sitä pikkuduuniakin on ja sitä kaikenlaista tosiaan niin sitä sälää. Ja tietenkin yrittäjänä on aika pitkään ollut se, että kuka tekee kaikkea ja teen edelleenkin. Ei se ole siitä poistunut, mutta ehkä se työmäärä on vähentynyt tässä tämän pikkuduunarin ansiosta. Ja jos miettii tätä koko prosessia, niin omasta näkökulmasta toimi niin kuin juuri niin loistavasti, kun se esiteltiinkin. Eli se, että te tulitte tänne Kaisa ja Johanna paikan päälle ja keräsitte tavallaan siitä meidän tarpeesta, että mitä me tarvitaan. Että mä tavallaan luettelin, mitä kaikkia meillä on täällä työtehtäviä ja te kokositte sen ja teitte sen tavallaan sen semmoisen isonkin työn, mitä tässä niin kuin arjessa vie paljon työaikaa, eli koota se työpaikkailmoitus ja vastata niihin hakemuksiin ja esittelitte sitten tavallaan niitä hakijoita ja me päästiin sitten siinä vaiheessa takaisin mukaan siihen projektiin, eli päästiin sitten haastattelemaan näitä hakijoita. Niin se kyllä helpotti kovasti minun työtä siinä kohtaa, kun työ on niin kiireistä ja hektistä niin kuin täällä päässä. Ja täytyy sanoa, että saatiin kyllä ihan mielettömän hyvää duunariikin tänne meille, joka on kyllä ihan ilmiömäinen multitalentti. Eli hänestä on kyllä kehkeytynyt tekijä hommaan kuin hommaan. Eli tekee paljon meillä tämmöistä välillistä työtä, kopioi, postittaa, tekee kahvituksia, käy kaupassa, vie posteja ja silppua papereita, tekee erilaisia materiaaleja asiakastyöhön ja ennen kaikkea helpottaa meidän terapeuttien työtä, että he pääsevät tekemään sitä heidän työtä ja mahdollistaa tavallaan heidän onnistumisen siellä terapiatyössä. Ja tämä on myös yksi keino ollut, mikä on tässä näyttäytynyt sitten, niin siihen työssä jaksamiseen. Elikkä ei tarvitse olla sitten aikaa siihen kopioimiseen, vaan voi laittaa, että hei, mä tarvin näistä kopioita tai mä tarvin näitä ensi viikolla, että voitko nämä laminoja tehdä. Eli se vapauttaa kyllä sitten sitä työtä. Alkuun meillä terapeutit on hirveästi tottunut tekemään kaiken itse. Ja tämä oli meillekin, kun tämä on meidän uusi tämmöinen pikkudunlainen, niin me ei osattu ehkä niinkään hyödyntää vielä. Ja moni ajatteli, että no kehtaanko mä tämmöistä työtä edes niin kuin pyytää tekemään, vaikka terottamaan kaikki 100 puuväriä tai muuta, mutta kyllä tämä kynnys on sitten madaltunut siitä ja ollaan uskallettu ja on löydetty niitä työtehtäviä sitten helpottamaan sitä meidän täällä tämä arkea. Ja me saatiin tosiaan tähän sitä palkkatukea ja mä en ole aikaisemmin hakenut mistään työsuhteista palkkatukea, vaikka varmasti mahdollisuuksia olisi ollut hakea. Eli mä oon palkannut myös paljon vastavalmistuneita ja siinä kohtaa varmaan tähänkin olisi ollut mahdollisuus, mutta ei ollut aikaa mahdollisuutta perehtyä tähänkään. Ja nyt kun tämän hankkeen kautta on tähän perehtynyt, sehän on tosi helppoa ja senkin pystyy kaiken tekemään sähköisesti, mutta siihenkin tarvin vissiin joku, joka kädestä pitäen opastaa, että painat tästä ja teet tämän, niin sitten se kynnys on siitä madaltunut. Mutta itsellä on ollut tosi iso, niin kuin, jotenkin se tuki ja se tieto siellä taustalla niin ollut tosi tärkeää, että mä oon voinut jotenkin niin kuin pyytää apua ja hakea apua niihin asioihin, mistä mä en ole tiennyt. Eli jos ei olisi ollut tämmöistä hanketta, niin mä vähän pelkään, että meillä ei olisi tätä pikkudunlaista täällä meidän työssä, enkä olisi ikinä tähän palkkatukiasiaankaan perehtynyt. Eli täytyy sanoa, että tästä iso kiitos tälle hankkeelle. Ja meillähän on toinen toimipiste tuolla Raahessa, ja siellä on 2 kokoaikaista työntekijää,
Ja meidän tämä pikkuduunilainen välillä ajelee myös autolla sitten Raaheen ja tekee siellä myös tätä pikkuduunia. Että hän on hyvin joustava ja ilmiömäinen tekijä, että pystyy tarttumaan monenlaisiin töihin sitten sielläkin, on se ympäristö mikä vaan. Et me ollaan kyllä saatu tästä niinkö todella hyviä kokemuksia. Ja nyt vähän tietenkin pelätään, kun tämä meidän pikkuduunilainen on hakenut kouluun, että pääseeköhän, totta kai me pidetään peukkuja, mutta meidän kannalta tietenkin sitten voi olla vähän hankala luopuakin sitten tästä pikkuduunilaisesta, joka on toki tullut osaksi tätä meidänkin työyhteisöä. Ja vielä siinä hakuvaiheessa, niin meille oli myös tärkeää, että tämä pikkuduunilainen tavallaan kokee nämä työtehtävät kuitenkin jollakin tavalla hänelle merkitykselliseksi, että meillähän haki tätä paikkaa myös varhaiskasvatuksen opettajaa tai sosionomia tai muuta, ja meillä ajattelee, että se kynnys siihen, että me voidaan pyytää tekemään tämän tyyppisiä töitä, niin olisi noussut niin korkeaksi, että me ajateltiin, että me halutaan myös sitten semmoinen tekijä, kelle tämmöinen työmahdollisuus on jollakin lailla merkittävä, ja että saisi kuitenkin tästä työstä sen palkan lisäksi jotakin muutakin. Ja toivotaan toki, että tämä olisi vaikka ollut semmoinen, mikä näkyisi nyt tässä rohkeutena hakea vaikka tähän kouluun ja pääsemään toki siihen, että vaikka se meille voi näyttäytyä niin kuin negatiivisena, että nyt kun tavallaan tämä meidän pikkuduunilainen osaa meillä tehdä kaikki nämä hommat, ja sitten kun meille tulisikin uusi pikkuduunilainen, niin hommahan tietynlaisesti lähtisi taas alusta, joka veisi taas meille vähän energiaa, niin mutta me ollaan saatu myös maaliin semmoisia ikuisuusprojekteja, tämmöinen iso arkistointiprojekti, mikä on meillä ollut tosi retuperällä, niin ollaan saatu se tehtyä, niin toki tämmöisiä isojakin ollaan jo saatu sitten hallintaan. Ja varmasti on hyviä muitakin pikkuduunilaisia, en sitä epäile, mutta toki ollaan ihastuttu tähän nyt meidän tekijään ihan tosi paljon. Ja oikeastaan tässä niin on vähän käynyt ehkä niinkin, että tämä meidän työntekijä on alkuun myös sitten vähän, että mitä häneltä vaaditaan ja mitä nämä työtehtävät on. Ja mekään ei ole oikein osattu alkuun vähän miettiä, että mihin me voidaan häntä hyödyntää. Ja sitten kun me ollaan tutustuttu enemmän, niin sieltä on lähtenyt, että hei, sä osaat ommellakin, okei, me tarvitaan tämmöisiä painokäärmeitä tai tämän tyyppisiä asioita. Ja täällä sitten välillä ompelukone laulaa ja meidän pikkuduunilainen välillä ompeleekin täällä ja tekee kyllä ihan laajasta laitaa, että jos me haettiin sitä arjen apuria, niin me todellakin saatiin semmoinen multitalentti, että täytyy sanoa, että ainakin sitten hakuprosessissa on kyllä oikeilla termeillä haettu tätä työntekijää, että ollaan saatu juuri hänet sitten tänne. Ja mitä haluaisin sanoa muille yrittäjille tästä hankkeesta, niin kuin tässä tulikin teidän Kaisa ja Johanna esityksessä, että varmaan jokaisessa yrityksessä on niitä ikuisuusprojekteja ja asioita, mitä pitäisi tehdä. Ja vaikka siinä niin joutuu laittaa sitä omaa rahaa, niin se tosiaan se aika voi niin olla, mitä sitä vapautuu, niin vapautuu semmoiseen niin tuottavaan työhön, niin se on todella arvokasta. Ja se kannattaa muistaa, että onko tärkeää, että vaikka terapeutit meille tekisi sitä kopiointityötä tai astioiden laittamisia koneeseen tai muuta. Toki meillä kaikki tätä edelleenkin tekee, mutta se määrä on varmasti suhteessa vähentynyt tosi paljon. Niin että ihmiset saisi loistaa siinä omassa työtehtävässään, mitä me tehdään. Niin toivon kaikilta sellaista rohkeutta kokeilla, ja niin kuin tässä tuli esitykset, se voi olla hyvinkin pieni määrä, mistä lähtee liikkeelle, niin mekin lähdettiin muutaman kuukauden kokeilulla, ja sitä on vaan kasvatettu sitten tässä matkan varrella, ja nythän meillä tämä palkkatuki, mitä me ollaan nyt haettu, päättyy toukokuun loppuun asti, ja nyt sitten tietenkin vähän tässä nyt nämä kouluasiat ja kaikki nyt vähän mietityttää, että miten se jatko sitten menee, mutta tarvetta varmasti meillä on jatkossakin, että jos meidän nykyinen pikkuduunari sitten lähtee opiskelemaan, niin voi olla, että me sitten tarvitaan uutta rekryä tänne meille, mutta katsotaan, kuinka tässä käy. Ja vielä ehkä sitten siihen, että niin kuin tässä tulikin, että vaikka se me saadaan tästä paljon, niin on hirveän tärkeää jotenkin muistaa myös, että antaa semmoinen mahdollisuus myös sitten
sen työn kautta löytää elämään semmoista ehkä merkityksellisyyttä, ja se voi lähteä poikimaan paljon asioita. Ja kyllä meidänkin työntekijä sanoi, että ei hän olisi ikinä uskonut, että hän tekee tämän tyyppisiä juttuja tai hänen niin kuin, ajatukset jostakin asiasta on paljon muuttunut. Ja täällä tietenkin meitä aikamoinen kanalauma, meitä on parikymmentä naista tällä välillä, niin tässä saa aikamoista semmoista elämän viisauksiakin sitten täällä. Näin tasa-arvon päivänä pitää muistuttaa tästäkin. Niin varmasti on tuonut muutakin sisältöä sitten tähän elämään. Mutta vielä niin kuin loppusanoiksi ehkä sitä, että kokeilkaa ja pohtikaa niitä, että mitä ne työtehtävät on.